Ja oikein paljon tervetuloa Mr. Teon mullistavan Minecraft Let's Playin pariin. Tänään me voitais tehdä vaikka se baari. Ja me lähti vielä aloittaa, mutta tänään me voitais tehdä se vaikka. Me tarvitsekaan kiveä. Lasia, pelkkää lasia. Se toi. Sitten pitäisi ottaa vaikka yksi hakku. Mutta minkäänlainen. Otetaan vaikka se... Mitä helvetissä? Missä? Tuossa. Otetaan tää timanttihakku. Sitten lähdetään kaivelemaan. Tehdään vaikka tosta. Kyllä se vaikka siinä vähän paskaa on. Tarvitsemme lapiota. Juu, voi vittu. Minä on tosiaan Mr. Teo, mutta jatkaa kanavaa niin jos haluatte. Ainakin tykkäisin, että tilasitte. Juu. Sitten mä rakennan se baarimme tähän. Tosta. Voi jumalata tätä tytöttä. Suostuja, jos paittelemme sitä. Sitten voidaan hakata tätä päätöstä. Oi helvetti. No niin, onnistuuhan tää. Toivon mukaan. Toivomme sitä syvästi. Toivomme sitä syvästi. Kun mä en kuulu. Toivomme sitä syvästi. Toivomme sitä syvästi. Toivomme sitä syvästi. Riittäisikö? Juu, tää taitaa ehkä kohta riittää. Oi helvetti. Joo, toivomme. Sinä riittää. Joo, toivomme sitä syvästi. Näitähän paremmin seuraavan joskus sisusta, mutta se on nyt moro!